Aishal on karvanen peppu. Miksi sä oot meitä nauraa? Te voitatte palkinnon. Ootteko se valmiit? Joo. Teillä on 60 sekkaa aikaa. Aika alkaa NYT nyt. Mä paskoin housuun eilen. Aishal on karvanen peppu. Hyvä Aisha. Toi. Äijä, what? Tuotte vaan, teille on huumorit. Saaks tehdä niinku mitä vaan? Go for it. Jos te saatte meitä nauraa. Nopea. Joo, heitä bäkkäri. En mä osaa! Miksi sä sit heität sen? Six seven. Venä. Ei, voi mä katsoa puhelinta tähän. Aisha, musta tuntuu meidän aika loppu. Teillä on 30 sekkaa Mä jäljellä. veikkaan, että 6-7 on mun salainen asia. Sillä saa mut Oi, mikä se nauraa. oli? Jos Mä voin täysin, laulaa. by the way, on niinku ostaa tie. 6, 7, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 6-7.